Yleensä nuo talomallit, niin tulisiko puolet siellä valmiilla kuvilla ja varmaan se 50% toinen on hyvin paljon silleen, että istutaan pöydän ääreen ja katsotaan meidän mallistoista, saadaanko niistä muokkaamalla. Tai jos ei, niin sitten me käydään asiakkaan kanssa läpi ne tarpeet ja sen jälkeen minä piirrän siitä pohjakuvaluonnoksia ja leikkauskuvia ja sillä monesti mennään eteenpäin ja saadaan se hyvin yksilöllinen malli. Tehtaan puolella meillä vielä tuo pääsuunnittelija Hermanni niin on kyllä semmoinen velho näihin rakenteisiin, että joskus tulee arkkitehtikuvia hyvin hankalia rakenteita, niin Hermanni kyllä heti keksii niihin niin kuin paremmat ja järkevät ne ratkaisut, kun kuitenkin silloin kun jos me tehdään se mammutille se tilaus, niin meillähän on 10 vuoden rakennevastuu niissä. Kyllä meillä niin kuin rakennepuolen ratkaisut, niin meillä on niin hyvä suunnittelu, että ne ei koskaan jää kyllä kiinni niistä ja saadaan hyvin järkevillä kustannustehokkailla rakenteilla vielä kaikki tehty.